Nämä paikat inspiroivat minua, kun palaan niihin. Saan niistä monen uuden idean alun. Kaikki alkaa keskustelusta. Täytyy oppia ja pyrkiä ymmärtämään, mitä asiakas toivoo, minkälaista tunnelmaa halutaan. Tämä on vähän kuin kasais palapeliä. Tässä täytyy kaikki palapelin palat saada loksahtamaan paikoilleen. Ideointi on oma prosessi. Tärkein hetki on se, kun asiakas näkee projektin heräävän henkiin. Jokainen yksityiskohta on suunniteltu juuri häntä varten. Yhteistyö on matka ideasta elämään. Mä tunnen ylpeyttä ja iloa ja valtavaa onnellisuutta siitä, että asiakas on tyytyväinen lopputulokseen. Minulle on tärkeää, että jokainen projekti jättää vain lämpimiä muistoja. Jokainen projekti on ainutlaatuinen, aivan kuten ihmisetkin, joille tilat luon.